Niin. Joo, täällä ollaan taas tuulalla. Tuulalla tosiaan, ja nyt taas tarkoitus säynettä. Säynettä, säynävää, säynästä, mikä nyt ikinä hänen nimensä onkaan. Semmosta pyytää. Ja tullaan kolmella harppuunalla tossa mukana. Ja koetetaan saada tuota säyneitä. Mieluummin isoja, niin saisi vähän parempia fileitä niistä tehtyä. Siinä on tosiaan pikkuinen hauki, mutta sitä ei nyt oteta. Vesi on vähän tummaa. Tummaa tosiaan, kun on muutama päivä vettä satanut oikein urakalaan. Mutta kyllä tässä nyt aika hyvin näkyy. Säyne ainakin ja lahna, niin tykkää vähän sameesta veistä. Katellaan, miten se tästä yö lähtee taas käynti. Meillä pitäisi olla ensimmäinen lohna. Ensimmäinen kala. Lahna on kyllä nyt näkyy paljon rannassa. Kaikilla jumalat on kiire päällä. Muutama säynekin näkyy, mutta on vähän turhan pieniä vielä. Muutellaan vähän isompia. Hauki, hauki. Hauki on kala. Testikalaa tällä uusimmalla harppuun. Vähän tuo uppo. Vähän tuo meni. Huti kuti, mutta ei tarvi ainakaan tehoa laittaa lisää. Thank you.
jo rakentaa tämmönen kolmas tuota harppuusku. Ei noista tiedä milloin ne aina hajoaa. Se on nyt testattu toimivaksi peliksi. Katsotaas miten arka tämä hauki on. Kovin arka. Pitäisikö se napata tuolla pikkuharppuunalla pois paha yksi laki tällekin. Onkin kaikilla kalaa suotu. Ehkä iso. Se on hauki tähän mennessä, niin pienimmällä harkkaan. Hyvien tuo upo. Alkaa olla viritykset koissa. Harvinainen homma. Aika jumalatta sadekuuri ja rupesin pitämään paussia, niin huomasin tuossa penneen alla hyvän kokoisen hauen. Täytyy vaan nyt toivoa, että se jäi tonne jonnekin. Kyllä se taas repii tuon ohjuvin tuosta rikki, mutta ei pahasti. Siinähän se kellukin tuolla toisella puolella meni. Se on kiinni. Tämä on kyllä harvinaista. Normaalisti ei ole kenniä tuosta veen pinnasta edes läpi. No se sieltä tullu. 2,5 kilon kala, jos se ei kolmannen. Kolmasia. Sehän osuu niin kuin piti. Näkyy huono lakkin kelinä, niin voi saada jopa vähän isompaa. Onneksi tälle oli tilaus. Tilaus kylällä.
Ei, tää on nelosen kala. No kolme. 3.5. Pienemmät syrjit. Sinähän oli joku vielä elossa. Miss Wise. Tämä irrottaa tosi hyvin. Rupee sadekki jo helittää. Ei siinä oletko. Ruvettavako taas korjauspuuhi. Jeps. Noniin. Ja se nyt kesti ampui. Haavan jälkeeni yhden lahnan jopa. Ei tarvitsisi enää muuta kuin niitä kohdekaloja, säyneitä. Täytyy mennä tuolta Maajavan reviirin läpi etsimään niitä. Se olisi vaan tää vesisade vähän hellittää. Tii hyvän kokoisen haave ylitty. Tuossa pitää nyt ottaa varovasti takapakki.
jos se olisi kestänyt vielä venneen ylimenon. Tän jää kun pölypilvi. Vaan kun tiedä sitä kumpaa suuntaan se on lähtenyt. Tuolla on ja menee eteenpäin. Mennään nyt ainakaan siihen kiveen päälle. Tottahan se siihen jää. Uusimmalla harppuunalla, jos sä saat sieltä. Ei. Niin päätti pieni ahven pelastaa sen. Näinkin voi aina käydä. Tuolla majava reviirillä. Silti me otetaan sitä yksi kala. Kos näin. Tähän se jonkunlaista patoa tähän yrittää tehdä vissiin. Tää ei nyt ehkä patoa, mutta... ruokintalauttaa ehkä. Tuossahan se pesä on.
Jonkun verran kerännyt tuota tavaraa. Touhuja. Joo. Tämä on kyllä aika mielenkiintoinen keli ollut tänä iltana. On vettä satanut ja nyt rupesi taas tuulemaan ja tyyntyy. Kalat on liikkeelle. Tämmösiä täältä löytyy aina silloin tänne sitten. Se oli 1,5 kiloa säynen, mitä jahtasin, niin tämmönen tuli sitten vastaan taas sitä. Edellisessä reissulla on kaikki säännöt jättänyt ampumatta ja nyt kun lähtee vartavasta niitä pyytämään. Kyllähän niitä näkyy, mutta eihän niitä se on ammuttu, kun tää keli on tämmönen. Senpä taattaa niitä sanotaankin lentäväksi hollantilaiseksi säynäviä. Ei juuri paikallaan pysy. Se on 4 kiloa. Tässä tämä kaveri painaa. 3,5. Jos nuo lahmat kivenet tuosta, kennää vähän tuosta kilosia. Kilo 200. Tästä päätän veijari. Kilo. Kilo. No ne on kaikki samankokoisia. Tarvitsetko yhdestä painavaa? Kilo. Kena on 5 kiloa. 5 kiloa ja